Veho on 1939 perustettu perheyritys autoalalle myynti- ja maahantuontitoimintoihin. Meillä on oikeastaan todella pitkä ikkuna suomalaisen autoilun historiaan. Joo, digitalisaatio. Me aloitettiin oikeastaan jo talon suunnitteluvaiheessa päätettiin, että halutaan tietenkin tarjota loistavat puitteet sekä asiakkaille ulkoisesti että sisäisesti henkilökunnalle. Eli me ruvettiin mittaamaan asioita, laitettiin meille askelmittarit käteen ja kelloja ja katsottiin, että miten paljon me ihan itse asiassa kannamme käsissämme dataa, joka kaikki voidaan suorittaa digitaalisesti. Lopputilanne, mihin me päädyttiin, oli niinkin huikea päivässä, kun 120 kilometriä asentajat, 30 henkeä kantaa pelkästään tietoa käsissä. Kun mä otan auton sisään, mä saman tien siitä omalta työpisteeltä pystyn leimaamaan itseni sille työlle, suorittamaan sitä työtä. Se näkyy meidän kalentereissa ja muissa tietojärjestelmissä, joita työjohtajat käyttää sitten omiin asioihinsa ja töiden suunnitteluun. Siinä kohtaa, kun mä aloitan sitten esimerkiksi autonhuollon suorituksen ja teen siinä tarkastuksia ja huomaan esimerkiksi ylimääräisiä töitä, esimerkiksi kuluneet jarrut, niin mä pystyn siitä omalta työpisteeltäni lähettämään varaosiin viestin, että hei, täällä on jarrut loppu. Ja sitten kun ne on myyty sinne, kerrottu, että löytyy esimerkiksi hyllystä hinta tää ja tää. Mä laitan sen tiedon eteenpäin työnjohdolle, joka sitten taas hoitaa asiakkaalle soittamisen ja mä jatkan mun työntekoa. Sitten siinä kohtaa taas työnjohdolta tulee esimerkiksi viestiä, että saa laittaa nämä lisäkorjaustarpeet kuntoon ja mä käyn sitten taas laitan viestin varaosiin, että hei, kerättekö nämä osat? Ja sitten käy hakemassa ne jarrupalat, jotka varaosat on sitten kerännyt sinne mulle valmiiksi. Et käytännössä se, mitä toi mobiilimekaanikko on mun elämää heille henkilökohtaisesti helpottanut, on se, että mä voin sen koko ton kyselyprosessin ajan olla siinä omalla työpisteellä, niin se helpottaa mun elämää mekaanikkona hyvinkin suuresti. Yksi tällainen hyvä puoli kanssa siinä on, että esimerkiksi jos on jotain vakuutusyhtiötapauksia, missä vakuutusyhtiö saattaa haluta valokuvia, esimerkiksi jostain rikkoontuneesta tuulilasista, niin niistä pystyy kaikista ottaa valokuvat ja tallentamaan ne sillä tabletilla siihen työmääräyksen taakse suoraan niin, että kuka tahansa, kenellä on pääsy tähän järjestelmään, pystyy ne kuvat avaamaan ja lähettämään siitä eteenpäin. Eli käytännössä on siis työkalut täysin paperittomaankin korjaamaan. Ruvettiin seuraamaan odotusaikoja. Odotusaika tarkoittaa sitä, että asentaja ei ole työllä leimalla. Ja kun kaikki työt leimataan, pystytään esimerkiksi valmistajalle todistamaan, että tiettyä aikaan tiettyä työtä tehty, niin havaittiin, että siellä on noin 20% ja pahimmillaan yli 20% päiväaikoja. Ja tällä hetkellä noin 8 kuukauden pilotin kohdalla niin meillä on hukka-aika pudonnut 6%. Käytännössä 15% tehokkaammin tehdään tällä hetkellä töitä kuin aikaisemmin. Eli asentaja on töissä paljon enemmän kiinni kuin odottamassa tietoa, lupia, varaosia, hintoja. Tämä on ollut todella iso taloudellinen menestys. Suosittelen ehdottomasti ja miksi suosittelen on yksinkertaisesti se, että en mä näe mitään vaihtoehtoa, etteikö jotain järjestelmää käyttämällä me pysty tekemään tehokkaammin työtämme.